viimeisimpänä, mutta ei siis suinkaan vähäisimpänä. Mä luen nyt täällä Skorpionin rakkausluennon tälle vesimiehen ajanjaksolle. Ja tää on kyllä todella vaikuttava. Täällä Skorpioni nyt vastustaa kaikkea muutosta. Se ehkä ymmärtää, että jotta se pääsisi tästä tilanteesta eteenpäin, niin pitäisi tehdä muutos, mutta se ei nyt ole siihen valmis. Se kokee myös, että häntä on kohdeltu epäoikeudenmukaisesti, tai sitten hän ei vaan niin kuin ole nyt rehellinen itsellensä ja ole niin kuin valmis kohtaamaan totuutta. Skorpio on nyt vähän sitä mieltä, että hän on tässä taistelussa taistellut, että hän ei enää rupea tämän suhteen eteen niin kuin taistelemaan, vaikka ehkä ymmärtää, että pitäisi muuttua. Tämä toinen on ehkä vähän kyllästynyt taistelemaan aina tämän Skorpionin huomiosta. Se kokee, että tämä juttu on nyt loppu ja on jo loogisesti päättänyt niin kuin siirtyä eteenpäin ja siirtää tunteet muualle ja keskittyy nyt älyllisiin päätöksiin, järkeviin päätöksiin. Tässä suhteessa on ollut nyt jotain epärehellisyyttä, joka on tullut niin kuin esille. Ja täällä on ollut tämmöistä vähän ehkä lapsellista, niin kuin naivia. Ei osattu puhua ehkä tunteesta silleen oikein, epäkypsää käytöstä. Ja johtajuus puuttuu, kukaan ei niin kuin ota tässä suhteessa tällä hetkellä vastuuta. Mutta universumi kuitenkin muistuttaa, että ei kannata nyt ihan suinpäin esimerkiksi lopettaa tätä suhdetta, eli ei kannata mitään hirveän nopeita päätöksiä nyt tehdä, koska täällä on The Fool väärinpäin, niin tämä nyt ei kuitenkaan ole mikään ihan täys uusi alku, eli aika harkitusti kannattaa edetä tässä, että vaikka minkälaista soppaa täällä olisikin ollut. Eli universumi ei ainakaan nyt tässä ei ole, vaikka olisi ehkä semmoista fiilistä, että nyt pitäisi aloittaa kokonaan uudestaan ja puhtaalta pöydältä, niin universumi on silleen vähän, että watch your step, että eipäs nyt suinpäin rynnätä uusiin seikkailuihin. Mutta tällainen aika raskas luenta täällä Skorpionilla.